Se on se Alisain hilli. Siellä me ollaan viikkoja vietetty. Että se on semmoinen vanha venäläisten tekemä kukkula, jota mietitään tällä hetkellä 24-7. Osten tavallaan vähän lähempänä sitä, missä tapahtuu. Me käydään päivisin ajoneuvopartioita ja sitten on jalkapartioita ja hommataan tietoa. No Alisain alue, se on sanotaan ihan se tämä meidän partiotukijohdon lähialue, niin se on pastuväestön aluetta. Alisaita on nyt ruvettu varmaan olisiko 4-5 kuukautta sitten operoimaan ja siellä on ollut aika rauhatonta. Suhtautuminen sitten meihin, niin pastujen keskuudesta on vähän sillä aluksi saattaa olla niikeitä. Talkkarit käyttää moottoripyöriä, ne on kuitenkin moottoripyöräilevä henkilö, niin hetken mietti päässä, että pitäisikö mun nyt näyttää sille keskisormia vai vilkuttaa ja hymyillä. Toi voi olla toi jätkä, jolla mä nyt vilkutan, niin se, joka ampuu mua kohti ensi yönä. Mut silti sille pitää vilkuttaa. Suoritetaan jalkapartio partioreitillä 1 siten, että tästä lähdetään ensin pellon yli. Itätielle, itätietä pohjoiseen, jokirantaa pitkin takaisin keskitien pohjoispäähän, keskitietä alas ja takaisin tänne kukkulalle. Tehtävänä vastata komppania käskemiin tiedustelukysymyksiin ja ottaa yhteyttä paikalliseen väestöön ja tiedustella, mikä on tämän hetken meininki kylässä. Mikäli joudutaan tuliylläkköön, niin ensimmäiseksi otetaan tuliylivoima, sen jälkeen ryhmitetään puolustukseen. Tämän jälkeen vaihtoehto 1, torjutaan vihollisen hyökkäykset, irtaudutaan paikalta. Vaihtoehto 2, kutsutaan reservissa oleva ensimmäinen ryhmä tueksi ja lyödään kapinalle alueelta. Mikäli tulee haavoittuneita, evakuointi ensin tänne ja täältä sitten eteenpäin helikopterilla Marmaliin. Mukaan lähtee myöskin tulkki ja paikallispoliisi Jamaluddin tulee ryhmityksessä viimeisenä. Ja olen ilmoittanut jo lääkintäryhmältä, että ollaan lähdössä, eli täällä on kaikki tiedossa. Eli ihan perusti kysyttävä. Alright, sitten valmistuu käyntiin ja 10 minuutin kanssa lähdetään. Niko olisi ollut kova sana Baywatchissa. Hasselhoffin rinnalla. Mitä asti? Mä ajattelin tehdä tämän jälkeen sellaisen Zumba-videon. TV. Joo, Karlo Koivu. Taas on kuningas. Mulla ei ole mitään muuta kuin päässä kuin kruunu, sitten sellaiset oikein tiukat tangat ja vittu sellainen punainen viitto. Koraatti sun. Niko ja kannut aamut suuntaan. Yes. Sitten on varmaan mahtavaa. Salam. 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 Salam.
Yeah, we can see you working on the field every day. What do you think after we arrived? Has it been more secured here, or do you still have problems with the insurgents? Не. Тоже мы хуя не жарам, если мы раху табали еш кас ходим ху азар надо да. И на ней же ки айсапа мада эм катимай ту гузара када ки эм ту баварку. Ки мы гэри ки на руйбуру баша бедунишам мы аржа гутим. Ки катимай ту гузара када ки ки бихи дига. Ки аркас башам катимай ми брадарвар гузара катимай када. After we arrived, we heard that there have been some incidents that the insurgents have crossed the river over there. Do you know anything about that during the night time? Не, и маху не дарим. Маху я нами шам кишава. Шам кия мы намаз мамаза буханим. Бази я нами дарвазы их на маками куним. Дахили авели астим. Берун нами обараим. Аз хатари ази кия намасад. А мне агабаша ма ина, кати ина дагап нами апами. Шау ки ина газмами куним, а дагап нами апами. Кушиш ми куним, ки ма дахили авели их отбашим. خدا حافظت پدر جان. خدا Have you heard about the road project that we're going to build a new road? Have you heard that there has been some sort of trouble to build a road, that the insurgents have made some kind of threats against the construction workers? Do you know anything about this? What do you people here in Alisa, what do you know about the people living in Narshar, Hotaki, or Joyshore? Yeah, but I have no idea that you know better than me. Have you ever been there? So you've been there. So what do you think? What kind of atmosphere do you think? That there's insurgents there? But in our name, yes. So you have the upper hand. Yeah. That's pretty good. That's actually very useful information. Yeah, exactly. Right. That's good. Ah. Ya khazmada. Tämä tarkoitus on se, että käydään juttelemassa kyläläisten kanssa ja kerätään niiltä tiedustelutietoa. Joukkueenjohtaja esittää erikseen käsketyt kysymykset ja kyläläiset vastaa sitten sen mukaan, että kumman puolella ne on. So what were you doing, Lauren? No siinä on yleensä tehtävä tämä ISAFin läsnäolon osoittaminen paikallisille, sitten paikallisten kanssa keskustelu asioista ja selvittäminen, mikä se tilanne tai heidän näkökulma siihen turvallisuustilanteeseen on, ja sitten niin kuin lisätä sitten tarpeen mukaan, ja sitten tietenkin paikallisviranomaisten tukeminen, eli paikallisen poliisin ja armeijan joukkojen tukeminen. Ja lähinnä sillä, että päävastuuhan tietenkin Afganistanin turvallisuudesta on näillä paikallisviranomaisilla, ne on vain se tukeva osapuoli. Et niin kuin se operaation nimikin, tai tämän joukon nimi ISAF, eli International Security Assistance Force, niin sieltä se tulee suoraan. Eli me vaan niin kuin tuetaan sitä turvallisuustilanteen kehittämistä. Idea on se, että jossain vaiheessa Afganistanissa asetettu täyden vastuun tästä turvallisuustilanteesta, me voidaan sitten lähteä pois.
kyllä me tietynlaista turvaa tuodaan, vaikka ei kaikki läheskään luota meihin, mitä tuolla on. Mutta on se niin, että kyllä niitä se tietynlaista turvallisuuden tunnetta tuo tuolla liikuta. No mä en oikein osaa sanoa, että sitä niin, että nyt kun oli vaalit, niin käytiin tietenkin kyselemässä kaikilta, että äänestääkö. Ne lupas äänestää, mutta siellä valisalla tullut yhtään ääntä, kukaan ei äänestänyt. Että se on vähän sellainen, että ne sanoo, mutta sitten ne ei kuitenkaan mitään tee. Mä ainakin itse ajattelen sen, että se on ihan normaalia, että jos mä ajattelisin, että Suomeen tulisi jostain 4000 kilometrin päästä jotain joukkoja pyörimään, niin kyllä mä nyt luulen, että ei ihan kaikki ihmiset ainakaan kovin hyvällä sitä katsoisi. Täällä ei mikään tapahdu niin kuin hetkessä tässä mua. Tää on kuitenkin niin pitkään ollut kriisi, 30 vuotta on melkein putkeen, niin ei se niin kuin onnistu niin, että päivästä tullaan, no niin, eiköhän pistä nuotio pystyy ja ruvetella olla kumbajaata, ei se ihan niin lähde. No vuosi me kuunneltiin sankaritarinoita ja meitä koulutettiin aina pahimpaan varten, niin me odotettiin, että täällä on jos jonkunnäköisiä vastoinkäymisiä joka kulman takana, mutta ongelmat on vähän erilaisia, mitä aluksi niin kuin annettiin ymmärtää. Se kuva, mitä täältä sai, niin oli ehkä vähän ehkä turhankin raaka, että täällä niin kuin olisi ihan älyttömän huonosti niin kuin, tai älyttömän vaarallista. Onhan täällä vaarallista tietysti tietyillä alueilla, mutta on täällä sellaisia alueita, mitkä on suht vaarattomia, rauhallisia. No kyllä, se on mielessä käynyt, mutta nyt tää on tuuria ollut, niin ei se vielä huolesta. Kyllä sitä on miettinyt, että kyllä se joskus vielä osuu. Joo, se on kyllä ihan totta. En tiedä, kauan se tuuri riittää. Että toivottavasti tällä mennään vielä pitkään. Tai meidän vuoro oli päättymässä justiin siellä Alisaissa, missä me ollaan aina tietty aika kerrallaan useita päiviä. Oltiin lähes pois ja meidän vaihtojoukkue, ruottainen saalijoukkue, oli tulossa tilalle. Ja he sitten, ennen kuin tuli sinne, niin heillä oli tarkoitus käydä partioimassa siellä Alisain länsipuolella. Ja vähän jututtaa kyläläisiä siellä ja käydä fiiliksiä ja tiedustelutietoa sieltä. Ja he sitten siellä sitten joutui kosketuksen noiden kapinallisten kanssa ja suoritti sitten sen jälkeen etsintäoperaation, kun ei saanut tilanteen haltuun. Me ei siihen varsinaisesti osallistu, että me oltiin vaan heillä lähireservissä, jos apua tarvitaan, mutta ei tarvittu. Et ei ollut mikään niin haastava tilanne, että olisi tarvittu kahta joukkoa siellä. Pommi lävähti ruotsalaisiin. En tiedä osuuko, se tuli RPG-7 sinkoa vähän ja kalasti kovin. Varmaan tuossa parin kilsan päässä meistä, sitäkään. Kyllä tälle ruotsalaiselle ja suomalaiselle joukolle aika paljon on ollut näitä vastaavanlaisia. Tää alue on kieltäytty vähän semmoista, että sattuu ja tapahtuu. Missä me ollaan? Nyt me ollaan Alisain lähellä, sieltä ollaan tulossa. Sitten tuossa on Arsankar ja Tsik-Tsik. Ja toi Alisain on nykyään vähän rauhallisempaa seutua. Arsankar on vähän levottomampaa aluetta. Mitä?
tiedä, minkä takia ne tilaa sen juttu. Kai sitä tilata pystyy. Sielläkin sen verran tapahtunut, että eniten mikä siinä kaivelee, niin sen luultavasti on se, että kun niissä tapahtuu ja me lähdetään sinne, niin mennään sitten ulkokehälle. Ollaan siinä koko päivä ja tuijotetaan, kun edessä tapahtuu ja me ei tee mitään. Vilkutetaan. Katon korjaajat on niin. Kapinoista saatiin alueelta lyötyä. Laitetaan seuraavaksi takaisin CNL. Charlie meni tuonne Kukkulalle. Toimintamallit, perustaistelumenet ovat muuttumat. Ajoneuvo on nousi ilmoittanut liikkeelle. Kerran tähän käteen. No, voi vittu. Yes. Tarvitaan asettaa. No juhokin. Oi Jari-ikki. Kyllä lähdetään. Pääset olla terveenä pohjaa kaikki taas. Toisin lähtee luonnetta jalkaan. No, joten terveenä fyysisesti, mutta henkisesti aivan jossakin muualla. Vittu liikkua!